Nyt on päällä. Tervetuloa takaisin suoraan lähetyksen pariin tänne Lappeenrantaan. Mulla on ilo päästä haastattelemaan tän illan juhlakalua, Saipan legenda Ville Koho. Mikä? Näin! Numero 8, näin! Kunniaosoitus sulle tuolla jääpuolella. Mikä näin? No joo, kiitos. Ei oo kiitos. Ei oo numero 8. Pitkä ura Saipassa ja... Ei oo pitkä ura Saipassa. Ihmisiä katsomossa, niin... Ei oo ihmisiä katsomossa. Tosi iso päivä itellä ja... Ei ole iso päivä itellään. Saipa yhteisölle. Ei ole Saipa yhteisölle. Tosi ai jaha, nyt tää saa. Makee fiilis tää. Ei oo makee fiilis. Panit vielä laitto tossa tollasen ihan pikku tifonkin peliin, niin... Oi niin vittu, tarkas mopo. Kuten sanoit, niin täällä on tosi monella panilla tänään päällä. En kävele jäälle. En ota vastaan Kallioniemeltä juttuja. Ei oo numeroa. Ei nouse paitan numero 8, näin kattoo, näin! Ei oo siinä. Täällä pitkään ollut ja täällä seuraa kasvanut kiinni. Ja ei oo siinä plakaatti koho näin. Ihmisiin kiinni ja siihen yhteisöön. Oi vittu. Ja kun mainitsin tuossa puheessakin, niin välillä... Karkasko mopo? Niin kyllä se yhteisötuki on auttanut sieltä aina ylös. Joo, kyllä se on niin äärettömän tärkeää, jos varmasti joka paikassa, mutta varsinkin tällaisessa pienessä seurassa. Parilla sanalla vielä loppuun. Pelasit koko urasi ja Saipan väreissä. En pelannut. Mitä pysyviä asioita Saipa on jättänyt sun elämään? Ei ole jättänyt. No varmaan Saipa ihan äärettömän paljon hienoja ystäviä. Ei ole ystäviä. Kiitos paljon. Tästä jatkaa studio. Ei jatka. Kuulla Ville Kohallon kommentteja. Puhutaan vähän Saipasta ja alkaneesta Pekka Virran prosessissa. Saipa yksi neljästä liigajoukkueesta, joka ei koskaan ollut vielä liigan finaaleissa. Nyt valmennus on tietysti Saipan varmaan historiassa... Onko siinä Karri Kivi? Liigan paras valmentaja heille penkin päässä. Mikä se näkymi on nyt? Teemu Nikko on tossa. Ensinnäkin se on... Puhut siellä! Valmentajalla on suora 3 vuoden... sopimus ja sitten puhutaan vielä hyvin paljon siitä. Ootsi Pekka Virta. Nimenomaan kohti sitä 3. vuotta, koska tänäkin vuonna pelataan paljon ja totta kai he keskittyy. Anna siellä ohjeita. Mikä tommonen Simo Pekka Riikola ei tunneta. Huippuvalmentaja vuodesta toiseen, niin tämmönen tykki löytö tähän ja onnistutaan saamaan Pekka Virta tänne, niin ilman muuta sen mukaan kannattaa enää ja Saipa tietysti tiedostaa siellä Jussi Markkasen johdolla, että nyt on se aika, että tarvitaan aika. Oot siihen Pekka Virta. Nyt saadaan talouspuolta kuntoon. Valmennus huippuluokkaa, mutta siinä mielessä Saipa tietysti Sami poikkeuksellinen organisaatio, että sillä ei tällä hetkellä ole urheilujohtajaa. Rajoittaako tämä sun mielestä menestysmahdollisuuksia? No ensinnäkin tämä prosessi, niin mä just luulisin, että ensimmäinen vuosi, niin katsotaan, että jyvät erotetaan akanoista. Se on ollut se Kalpassa, Tepsissä, Ässissä, Lukossa ja nyt Saipa. Mutta se merkittävä asia, mihin koronaiski Saipa, ne oli talous. Ja talouden kautta niin ei joutu luopumaan esimerkiksi urheilutoimenjohtaja Antti Tuomenoksasta, joka minun silmissä yksi Suomen parhaimpia ollut viimeisen vuosikymmenen aikana. Saipan hankinnat ollut äärettömän hyviä. Aika paha, jos nämä tulisi vittu taustakuvaksi. Todella paljon tällä hetkellä. Ai Ville Koho haastattelu. Miten nämä liittyy Koho haastatteluun, voisi sanoa? Joo, tuossa on pelaajapuolen hankinta ja näin. Niin hänellä ei vielä sitä samaa kokemusta ole. Niin sen kautta siinä on se tietty haaste, että miten tuo prosessi lähtee oikeinpäin. Koska fakta on, että Virran alaisuudessa niin ensimmäisenä vuosi näistä vaihtuuttua tiettyjä tulee. Tarvii löytää täsmähankinnat, jotta mennään oikeaan suuntaan, ja se on se haaste tällä hetkellä, kun urheilutoimenjohtajaa ei ole. Ja jos Virtakin joutuu pienen ekstran käyttämään näiden pelaajahankinta-asioiden ympärillä, Kari, sulla on siitä vähän jopa omakohtaistakin kokemusta, että kuinka hyvin se tuohon valmentajan arkeen istuu? No ei se hyvin sovi, että on jotain valmentajatyyppejä, jotka todella tykkää olla siinä mukana jatkuvasti, mutta eihän siellä arjessa kerki millään... seuraamaan pelaajia, pelaajamarkkinoita, kun se on oma ammatti. Siihen tarvitaan yksi henkilö hoitamaan se täyspäiväisesti. Et jos rupeaa päävalmentaja käyttää koko ajan hirveitä tuntimääriä muiden skauttaamiseen, niin sitten se on taas sitä valmennuksesta pois ja omasta energiasta, koska energia on kuitenkin kaikilla semmoinen rajallinen. Kohta puhutaan Saipasta lisää, mutta nyt on käsillä jännittävä hetki, nimittäin Mysteri Maalivahti saapuu hetki kuluttua jäälle. Ja selostama jatkaa tästä. Ja mietin, kuka se on se mysteerimaali. Kiitoksia oikein paljon studiolle. Täällä tosiaan arvotellaan, kuka on tänään. Jani Alkio.
kuukauden. En sano mitään. Mysteeri maalivahti. Ja tuolla Seemoren somessa tosiaan. Hästäkillä Mysteeri maalivahti. Käykää arvailemassa. Heittämässä omat arvaukset. Siellä on nimittäin Saipan Ville Koho juhlapelipaita Niklas Westerholmin nimmarilla jaossa. Ja mitä Arska sanot, kun katsot? Tuossa on vähän vihjeitä tullut. Muun muassa siihen suuntaan. Liepästi ihan kuka tuo Mysteeri maalivahti on. Myöskin itänaapurissa. Ja haaveili lapsuudessaan jääkiekkoammattilaisen roolissa. Kun mä katson tuota suorittamista, niin ei ole kyllä maalivahtina ainakaan juniorina pelannut, väittäisi. Niin, rupesin miettimään, että onko se kumminkin... Onko se Ville Haapasalo? On! Sanotaan näin, että paljon on taantunut, jos toi kaveri on Jussi Markkanen. Mutta tosiaan käykää Seymour somessa arvuuttelemassa, mikä on teidän vastauksena. Ja tuonne toiseen erätaukoon asti on mahdollisuus käydä heittämässä oma veikkaus. Mutta niin kuin sanottu, niin tässä on nähty aika mielenkiintoisia persoonia tämän kauden aikana. Ja ainakin tuuletukset on ihan niin kuin, voisiko sanoa, ammattimiehen tatsia. Et kyllähän se, jos haluaa niin kuin jääkiekkoa pelata, niin kyllä se ensimmäisenä halu ja tahto pitää olla kohdilla. Ja jotenkin näkyy, että siellä on nyt semmoinen oikein niin kuin nälkä torjua kiekkoja. Että... On. Ja meillähän on vihjeitä tuolla tullut myöskin somessa, että on kyseessä kuuluisa näyttelijä, joka tunnetaan Suomessa, mutta erittäin suosittu myös itänaapurissa. Vapaa-ajallaan viettää paljon aikaa Saimaan maisemissa ja nuorena haaveeni tosiaan jääkiekko ammattilaisuudesta, mutta me toisin kävi. Alina oli se vinkki myös, että vähän ruokabisneksessäkin on ollut viime vuosina mukana. Me ollaan ruokamiehiä. No, viimeisen päälle ruokamiehiä. Ei tiedetä mitään, mutta syödään kaikki mitä eteen tuodaan. Se on nimenomaan, katsotaan saadaanko tuotteita tänäänkin selostamoon. Joka tapauksessa... Nyt Maikkarilla siirrytään mainoksille ja Seymourissa sitten Ville Kohon ikimuistoisin hetki. Aivan.